Se oli vaan valokuva. Se ei ole videokuva, kun se on valokuva. On. Se välähti äsken. Niin, mutta on se silti video. No niin, eipä koske siinä. Viittääpä nyt, kun sä tykkäät siitä niin paljon. Se on injektioruisku jossain tuommoista suolaliuosta. No niin, nyt se istutaan. Hiitäpä vähän alemmas se pää. Noin. Sitten toiseen sieraimeen. Noin. No vielä. Hyvä. Isi pyyhkäs minua vähän. Noin. Oliko kiva? Oliko kiva? Ja peistää hampaat myöskin joo. Mikähän se on siinä. Ei me kylpyyn nyt mennä, kun illalla mennään kylpyyn.